No niin, tässä on sitten markiisit asennettiin tähän vuonna 2007 kuulemma, en muistakaan. Mutta näissä tuuliautomatiikka ja aurinkoautomatiikka toimii kaukosäätimellä. Aika kultaa muistot, mutta oli siinä pikkuprojekti. Saatiinko siitä tehty? No. Mutta edelleenkin toimii, eli kohta hänelle tulee 20 vuotta ikää täyteen. Aika hyvin on pysynyt puhtaanakin tää kangas silleen kahteen, että ei ole kertaakaan pesty, ei mitään tehty. Laadikas kangas. Pikkusen on haalistunut jo vähän, mutta onhan tästä kohta 20 vuotta aikaa. Hyvät sopii värit nyt. Tässä on nyt 2 markiisia kytketty yhteen, niin saadaan tämmönen jumalattoman leveät sydämestä. Tässä on tämmönen, sanottiin kaukosäädö. Niin tähän tuli muuten silloin myös tuo katosprofiili. Tähän kun vaihtaa jossain vaiheessa uuden kankaan, niin se on taas aivan kuin uusi. Nyt saa vaan noin rungot tästä noin. Nähdään mistä.